Tervetuloa Kalajoen urheiluakatemian järjestämiin liikuntavartteihin. Tämän huhtikuun aikana joka arkipäivä 11.–11.15. Ja nämä on tarkoitettu kaikille ihmisille, jotka pystyvät liikkumaan kotona tai ulkona, eli seniorit, aktiiviliikkujat, urheilijat ja perheet. Ja nyt ekaa kerralla me näytetään nämä tavarat tästä, millä voi kotona jumpata sitten. Ja minä olen liikunnanohjaaja Jaana Liias. Ja minä olen Praksi Hanne-Mari, myöskin liikunnanohjaaja. Eli ensimmäisenä meillä olisi täällä juomapulloja, jotka on täytetty vedellä. Voi olla 1,5 litran pulloa tai sitten 1,5 litran pulloa. Sitten on sukkia, villasukkia, leluja, lapaset, reppu, harja, luovarsi, tuoli ja pyyhe. Ja sukkahousut oli yhtenä. Niin, ja sukkahousut tietysti. Ja aloitellaanko välineiden esittelyllä? Joo, aloitetaan. Ensimmäisenä otetaan täältä nämä juomapullot. Ja meillä on kahta eri kokoa. Mulla on nyt nämä isommat ja Jaana ottaa tuosta nuo pikkusen kevyemmät. Ja nämä on tosiaan täytetty vedellä. Ja näitä me käytetään esimerkiksi punttijumpassa, että jos kotoa ei löydy käsipainoja, niin voit sitten hyödyntää näitä. Ja muutamia liikkeitä näytetään, mitä näillä voi tehdä. Esimerkiksi hauiskääntö, kyynärpäät siellä lähellä kylkiä ja sieltä lähdet rutistaa ylös. Yes. Voit ottaa siihen kyykyn mukaan, eli aina kun kyykkäät sinne alas, niin koukistat kädet tuot puntit tai ne vesipullot ylös. Hyvä. Ja sitten muutama liike hartioille. Pystypunnerrus. Joko vuorokäsi, niin kuin Jaana tuossa tekee, tai sitten molemmat kädet yhtä aikaa. Ja oikein sinne ylös saakka työtä. Ja sitten vielä yksi liike, mitä tullaan varmasti tekemään, on ojentaja liike. Eli otat joko askelta vähän eteenpäin, kallistut hieman sinne eteen, kyynärpäät taas kylissä kiinni, ja sieltä kickback taakse. Hyvä. Tosi monipuolinen väline. Varmasti jokaiselle löytyy jonkunlainen pullo kotoa. Ja sitten seuraavaksi nämä niin sanotut sukkahousut, joka on naisen keksintö. Ja miksei myös miehenkin. Kaikille sopivat. Eli niitä voi käyttää joko niin, että ne on solmittuna kuminauhan tapaan. Eli Hansu laittaa nyt ne tuonne nilkkojen ympärille ja tekee loitonnusliikettä. Kun taas minä teen sitten tällä yhden toisen jalan alle ja teen pystysoutua molemmin käsiin. Taikka sitten yhdellä kädellä voi tehdä tätä liikettä. Ja samalla sillä kuminauhalla voi myös tehdä niin, kuminauhalla kuin sukkahousulla, voit myös tehdä niin, että koukistat jalkaa sinne taakse. Ja jos sulla on kuminauha, niin sä voit sillä kuminauhalla jatkaa samaa liikettä myös. Ja kuminauha on pikkusen tehokkaampi, mutta nämä on sellaiset hätävaraliikelaitteet nämä. Noin. No sitten meillä on täällä nämä villasukat. Ja huomenna, jos oot tulossa linjoille tekemään villasukkatreeniä, niin varaudu parilla villasukkia. Ja sitten voit ottaa, jos löytyy vielä lapaset, niin toiseksi välineeksi lapaset. Ja muutamia liikkeitä, mitä näillä tehdään, eli tosi monipuolinen väline liikkumiseen on myös nämä. Voidaan tehdä ensin vähän alkuun semmoista aerobista hiihtohyppyä tai hiihtoliuutusta. Ristikkäiset raajat eteen ja taakse. Ja siellä kotona, jos teet, niin pukkaa vähän mattoja pois edestä, niin se sukka luhistaa hyvin siellä lattiassa. Voidaan käyttää lihaskuntoharjoitteluun. Askelkyvyissä tosi hyvä. Liuutus taakse. Liuutus takaisin sinne toisen jalan viereen. Ja loitonnusliike reisille. Liuuta sivulle. Ja takaisin toisen jalan viereen.
sitten seuraavaksi me voitaisiin ottaa tuo keppijumppa. Eli keppi, se voi keppinä käy luuta, kätevä lakaisuu myöskin, mutta jumpassa ja mopin varsi käy ja sauvat. Tai jos löydät ulkoa jonkun pitemmän kepin, niin senkin kanssa pystyt toimimaan. Eli tällä pystyy tekemään monipuolisia liikkeitä kepillä kanssa. Nosta kädet suoraksi ylös ja laske takaisin rauhallisesti alas. Ja pyörätä olkapäät ympäri. Ja taas ylös. Ja alas. Ja pyörätä olkapäät ympäri. Ja vielä ylös. Alas. Ja pyörätä olkapäät ympäri. Ja ylös. Ja alas. Ja pyörätys. Kuten myös villasukkajumpassa ja kaikissa näissä muissakin, niin kepin kanssa voi tehdä myös kyykkyjä. Käytä alhaalla, työnnä kädet suoraksi eteen. Peppu taakse, taas varpaat polvet samaan suuntaan. Hyvä. Ja sitten voit tehdä rinnalle noston ja työntökattoon kohti. Käden koukkuun ja ojennus alas suoraksi. Koukkuun, ylös, takaisin, alas. Tai sitten voit nostella suoraan sinne rinnalta ylös. Ja jos liikkuvuus antaa myöten, kädet sinne ylös suoraksi. Ja sitten keppi sinne harteille. Ja sieltä kyykky ja ylösnousu, pieni kierto sivulle. Ja kyykky, ylösnousu, kierto sivulle. Ja kerta vielä. Näitäkin tulee sitten, keppijumppa tulee ihan erikseen, mutta tässä nyt pikkusen näytetään, että mitä voi tehdä sitten vaikka omalla ajallakin. Noin. Yes, yksi jumppa, mikä meillä tulee kukaan aikana senioreille, on tuolijumppa. Eli varaudu silloin tuolin kanssa. Muutamia liikkeitä, mitä tuolin kanssa tehdään, ihan perus tuolilta ylösnousu. Ja kyykistys takaisin istumaan. Ja tässä me yritetään päästä täältä tuolilta ylös niin, että sun tarvii varata sinne käsien päälle. Vielä yksi. Hyvä. Sitten voidaan tehdä vähän vatsalihasliikkeitä. Tullaan istumaan sinne tuolin etureunaan. Nojataan yläselkä kiinni sinne selkänojaan. Tuodaan kädet ristiin rinnalle ja lähdetään tekemään kiertoliike. Ristikkäinen kyynärpää ja polvi osuu yhteen. Ja koko ajan yläselkä kiinni siellä ja selkänojassa. Just niin, vatsa tiukaksi. Rutiista polveen ylös vatsalihaksi. Kunnon rutiistukset. Toinen hyvä liike vatsoille on jalkojen nosto. Eli laitetaan kädet sinne tuolin sivulle. Ja nyt voidaan tehdä jalat koukussa tai jalat ojennettuna suoraksi. Ja sieltä lähdetään nostaa jalkoja ylös. Jos suorijaloin tuntuu liian rankalta, niin sitten voi tehdä joko vuorojaloin tai niin kuin Jaana tuolla tekee, jalat koukussa. Ja vielä yksi liike tuolilta, punnerus. Ja siinäkin kaksi variaatiota. Tuolla Jaana näyttää kevyemmän versio, eli jalat on aika lailla suorassa. Ja sitten raskaampi versio tulee tämmöiseen lankkuasentoon ja lankkuasennosta punnerus alas ja ylös. Hyvä. Ja sitten meillä olisi pyyhe, minkä kanssa voi tehdä venyttelyjä tosi hyvin. Eli otat pitkän pyyhkeen, jos löytyy pitkä, tai ei se tarvitse niin kauhean pitkäkään olla. Eihän. Ei. Lyhyempikin piisa. Sitten kädet sinne ylös. Kallista sieltä sivulta. Sivulle. Venyttele kylkiä. Kyljet venyy tosi hyvin. Sitten jos taas liikkuvuus antaa myöten, niin voit lähteä pyöräyttää sieltä alakautta ylös. Oikein kunnolla ympyrää sitä. Tuntuuko venytys? Tuntuu. Hyvä.
Ja sitten suunnan vaihdolla vielä. Ja sitten venyttelyssä me käytetään, meillä tulee vielä kuukauden aikana venyttelyt olemaan, joten pyyhkeen kanssa voitte niin, että laitat toisen jalan sinne pyyhkeen alle, pyöristä selkä oikein kunnolla ja nosta itseä ylöspäin sieltä. Saat lapojen välin venymään kunnolla, tosi hyvä liike sinne kudontalihaksille. No. Ja sitten. Sitten meillä olisi vielä tuo reppu. Ja reppujumppaan ajateltiin tälleesti, että kun kaikilla se reppu sieltä kotoa löytyy, sen kanssa on kiva käydä siellä kaupassa, sinne saa laitettua juomat ja sukkahousut ja lelut, jos niitä ostelee. Se vähän keventää sitä reppua ja lisää juomaa. Jos sinne mahtuu vielä. Kyllä mä luulen, että mahtuu. Niin ja vielä yhdet villasukat, jos sattuu, että siellä rupeaa pikkusen paleleen matkalla, niin voi sitten pysähtyä ja laittaa villasukat jalkaan. Mutta nyt itse asia, reppu selkään. Repun kanssa sitten kun jumpataan, niin reppu hyvin sinne selkään, rinta ulos. Tehdään kyykkyjä, voi tehdä kyykkyjä. Joko niin, että kyykyn jälkeen nosta polvi ylös. Ja takaisin alas. Ja ylös ja alas. Ja reppu istuu hyvin siellä selässä. Se ei saa painaa eikä rutistaa mihinkään. Ja jos et halua pitää reppua selässä, voit kokeilla miltä se tuntuu, jos se olisi haitari. Näin. Ja kyykyt jatkuu. Tai jalannostoja sivulla. Noin. Näin. Onko meillä nyt kaikki välineet käytynä läpi? Aika lailla ollaan. Mutta tosiaan huomenna me jatketaan meidän villasukkatreenillä. Ja varaa siihen villasukat ja ne lapaset. Ja muistakaa aina, kun treenaatte siellä kotona, niin hyvää käsihygieniaa. Eli peskää aina kädet tai treenin jälkeen. Tosiaan voit käyttää sitten käsidesiä, jos sattuu olemaan. Mutta saippua ja vesi riittää oikein hyvin. Ja näiden hikisten tunnelmien jälkeen on hyvä käydä suihkusakin, ei pelkkä käsienpesu. Jes, nähdään huomenna. Huomiseen. Heippa. Heippa.